No niin, taas on Credo-luennon aika. Tervetuloa. Illan aiheena on edelleen taas hebrealaiskirje, jotka nämä kaksi minun tämän syksyn ensimmäistäkin luentoa on ollut hebrealaiskirjeestä. Ja tähän otin nyt tuon jakeen tuohon seinälle, josta tämä lähtee. Mehän on käsitelty lähinnä 4 ensimmäistä lukua sieltä hebrealaiskirjeestä. Ja nyt tämä on sitten tällainen aloitusjae tästä. Mä oon kesäkuusta lähtien joka päivä lukenut hebrealaiskirjettä. En aina kokonaan sitä, joka päivä kokonaan, mutta päivät ja yöt mietiskellyt tätä hebrealaiskirjettä. Ja tuntuu niin kuin omituiselta tämä lause, mikä tässä tuossa nyt seinällä on. Että tästä meillä on paljon sanottavaa sillä, ja sitä on vaikea selittää, koska olette käyneet hitaaksi kuulemaan. Sillä te, joiden olisi aika olla opettaja, olette taas sen tarpeessa, että teille opetetaan Jumalan sanojen ensimmäisiä alkeita. Ja te olette tulleet maitoa tarvitseviksi eikä vahvaa ruokaa. Tuntuu niin kuin erikoiselta siinä mielessä, että minusta nyt on alkaa tuntumaan, että hebrealaiskirje on kaikkein vahvinta ruokaa, mitä Raamatussa on. Ja sitten kirjoittaja sanoi, että te ette kestä tällaista vahvaa ruokaa ensinkään. Ja sitten se kuitenkin kirjoittaa niin vahvaa ruokaa, että sitä ei ole ihan helppo edes vastaanottaa, koska se on todella lujaa, vahvaa ruokaa. Vähän kertaa viime kertaista luentoa siinä mielessä, että se oli paljon kristityn identiteettiä käsittelevää asiaa, ja nyt me tarvitaan sitä identiteettiä rutkasti tänään ymmärtämään tämän päivän asia. Me puhuttiin siitä, että Jeesus oli apostoli, niin kuin sanoi, että hän oli Jumalan apostoli lähetetty maailmaan kaikilla Jumalan auktoriteetilla ja valtuudella ja edustaa täysin Jumalaa. Me puhuttiin apostoleista isolla aalla, Jeesuksen opetuslapset, jotka Jeesus lähetti ja antoi heille kaiken oman auktoriteettinsa ja valtansa edustamaan Jeesusta täysillä tässä maailmassa, ihan niin, että ikään kuin Jeesus olisi läsnä aina, kun nämä apostolit isolla aalla on siellä läsnä. Me puhuttiin myös siitä, että seurakunta lähettää apostoleja, kun sanotaan Efesolaiskirjassa, että hän antoi muutamat apostoleiksi ja toiset evankelistoiksi ja toiset opettajiksi ja paimeniksi ja mikä siinä vielä oli, profeetoiksi. Tehdäkseen kaikki pyhät valmiiksi palveluksen työhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Eli sielläkin oli tämä seurakunnan apostolit, ja se on lähinnä meillä ymmärrettävissä, että seurakunta lähettää työntekijöitä, jopa lähetystyöntekijöitä ulkomaille tai työntekijöitä tänne maailmaan oman seurakunnan ulkopuolelle, niitä sanotaan apostoleiksi. Ja sitten neljäs oli se sitten, että meistä jokainen voi ottaa lähetyskäskyn omalle kohdalle. Se ei välttämättä ollut pelkästään apostoleille isolla aalla, vaan jos meillä on uskoa, niin meistä jokainen voi ottaa lähetyskäskyn ja uskoa sen, että niin kuin Jeesus sanoi, ja minä olen sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun saakka. Eli tämän tehtävän, apostolin tehtävän, me voimme ottaa vastaan, ja silloin iso merkitys sillä, miten me elämme tässä maailmassa, jos meillä on uskoa ottaa se tärkeä tehtävä vastaan. Sitten me puhuttiin siitä, että onko kirkko Jumalan huone, tai oliko temppeli Jumalan huone. Ja todettiin, että ei suinkaan ollut, että ei kirkko eikä temppeli oikeastaan kumpikaan ollut Jumalan huone. Jumalahan ei varsinaisesti tahtonut rakennuttaa temppeliä. Daavidin idea oli rakentaa temppeli
kun hänellä oli paha omatunto, kun hän oli rakentanut ison palatsin itselleen ja katseli kangasmajaa, jossa, joka oli Jumalan temppeli. Ja hänen pahassa omassa tunnossaan ajatteli, että hänen pitää rakentaa Jumalalle temppeli. Ja Jumala sanoi Daavidille suorat sanat, että olenko mä koskaan ketään pyytänyt rakentamaan itselleni temppeliä. Ja sitten sanoi vielä, että mutta sinun jälkeläisesi, joka on minun poikani, jonka isä minä olen, hän rakentaa minulle temppelin. Ja se temppeli on tässä Jumalan temppeli toisesta korintolaiskirjasta, jonka Jeesus oikeasti sitten rakensi. Jeesushan itse sanoi, kun hän temppelissä oli, että hajottakaa maahan tämä temppeli, niin mä kolmessa päivässä sen rakennan. Ja niin tapahtui. Jeesuksen ruumis hajotettiin ja hän rakensi sen temppelin oman ruuminsa kolmessa päivässä uudestaan, mutta samalla hän rakensi temppelin niin, että jokainen meistä on Jumalan temppeli. Eli se lupaus, minkä Jumala antoi Daavidille, että hänen poikansa rakentaa temppelin, se on toteutunut. Ja sillä me olemme elävän Jumalan temppeli, niin kuin Jumala on sanonut. Minä olen heissä asuva ja vaeltava heidän keskellään ja oleva heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Jumalan temppeli on me, eikä mitkään rakennukset. Sitten seuraavaksi hebraiskirjan alkupuoli korosti meille vahvasti tätä Jeesuksen pappeutta. Jeesuksesta tuli pappi, ei Aaronin pappi, koska Jeesus ei ollut varsinaisesti Juudasta eikä leiviläinen. Hänelle ei siinä mielessä ollut pappeutta. Mutta Jumalalla oli toinen pappeus. Hän oli Melkisedekin pappeusjärjestyksen mukaan. Ja Melkisedekistä opittiin sen, että Melkisedek oli ehkä henkilö, jolloin se oli niin kuin Jeesuksen tyyppi, taikka sitten se oli enkeli. Me ei tiedetä, juutalaiset itse ajattelee, että se oli enkeli, oli Melkisedek ja se oli Jeesuksen preeksistentti, eli Jeesus itse oli jo silloin kuningas ja pappi, Salemin kuningas ja pappi, ja siitä tämä hebraiskirja puhuu. Mutta se on, me ymmärrämme hyvin, että Jeesus on nyt pappi, niin kuin tämä hebraiskirja puhuu siitä, mutta lisäksi Jeesuksella on myöskin papisto ja näitä, me olemme näitä Jeesuksen papistoa. No tässä on vielä, Jeesus on meidän ylimmäinen pappi ja mä otin tämän hebraiskirjan kutosesta tämän, että Jeesus on edeltäjuoksijana meidän puolesta. Mennyt tultuaan ylimmäiseksi papeksi Melkisedekin järjestyksen mukaan iankaikkisesti. Siis mennyt kaikkein pyhimpään. Jeesus on siellä, siis meidän puolesta, meitä edellä kulkien. Mennyt kaikkein pyhimpään. Eli me olemme se papisto, joka sinne on mennyt. Me ollaan se valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heime, omaisuus kansa. Julistaaksemme sen jaloja teko, joka on pimeydestä kutsunut meidät ihmeelliseen valkeuteen. Taikka ilmestyskirjasta sanotaan, että Jeesus on tehnyt meidät kuningaskunnaksi ja papeiksi Jumalalle ja isälleen. Hänelle kunnia ja voima aina iankaikkisesti. Pappeus on Uuden testamentin aikana aivan eri asia kuin Vanhan testamentin Aaronin pappeus. Me olemme papisto, pyhä papisto tai ketkä siihen me kuuluu, niin siihen kuuluu siis uskovat, jotka ovat, joissa Kristus asuu. He ovat Jumalan pyhä papisto. Meidän kirkon papit ei ole yhtään enempää pappeja kuin me olemme. Meillä on tosin, heitä kutsutaan tämän kristillisen uskonnon tähdeksi papeiksi ja meitä ei kutsuta. Meitä kutsutaan maallikoiksi. Halleluja. Meidän pitäisi kutsua heitä taivaallikoiksi, jos tällainen raja-aita vedetään, niin olkoon taivaallikot ja maallikot. Mutta tosiasia on, että ei ole mitään muuta kuin yhdenlaisia pappeja, Kristuksen pappeja ja meistä kaikki on niitä. Ei ole naispappeja eikä ole miespappeja, on vaan pappeja.
Tällä on aikamoinen merkitys sillä, tällä ymmärtää tämä pappeus. Mistä suunnasta me katsotaan tätä elämää yleensäkin? Katsotaanko me maailmasta käsin ja etsimme tietä taivaaseen? Vaan katsommeko me elämää taivaasta käsin, kun olemme löytäneet tiemme taivaaseen? Ja tämä on hirveän tärkeä asia. Mistä käsin me katsotaan tätä elämää? Ollaanko me taivaan kansalaisia? Katsotaanko me tätä elämää Jumalasta käsin vai katsotaanko me tätä maailman ihmisistä käsin? Ja tämä on hirveän tärkeä asia. Meidän tulisi katsoa sitä Jumalasta käsin. Me ei enää etsitä pelastusta. Me ollaan ihan hukassa, jos me vielä edelleen, kun me ollaan pelastut, etsitään pelastusta. Mä olin yhdessä sellaisessa nettiraamattupiirissä joku aika sitten, ja se oli siihen aikaan vielä, kun sähköpostissa sitä tehtiin. Ja mä olin 2-3 kuukautta ollut siinä mukana, ja puhuttiin pelastuksesta 3 kuukautta. Sitten mä kerran heitin sinne kysymyksen nettiin, että sähköpostiin, että hei, eikö meidän aika jo lopettaa tästä puhuminen ja alkaa puhumaan niin kuin tästä kristillisestä elämästä. Että mehän ollaan kaikki pelastettu, ja miksi me nyt enää siitä puhutaan? Mennään eteenpäin. Mulle tuli 100 postia sieltä, ja jossa oli, ne oli ilkeitä, haukkuvia posteja, että meillä ei ole mitään muuta puhuttavaa kuin pelastuksesta. Mitä ihmeen puhuttavaa sä haluat? Mistään muusta ei voi puhua. Ja mä sitten sanoin, että hetkinen, että eikö meidän pitäisi tuntea, niin kuin oppia tuntea Jeesusta ja oppia tietämään, mitä tämä pelastetun elämä on ja elää sen mukaan. Ei. Näin ei voi olla, koska me kaikki etsitään niin kuin pelastusta. Mutta eihän se niin ole. Raamattu sanoo tässä, että niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Jeesuksen Kristuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Siis eteenpäin siitä ja samalla tavalla. Uskon kautta me otimme Jeesuksen vastaan, niin sitten uskon kautta me jatkamme eteenpäin juurtuneena häneen. Hänessä rakentuen, uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu. Ja olkoon teidän kiitonne ylitsevuotavainen. Eteenpäin meidän täytyy lähteä tästä, eikä etsiä pelastusta. Se on niin kuin oikeasti harha, jos meitä niin kuin haastetaan koko ajan niin kuin ikään kuin etsimään pelastusta. Kyllä me pelastusta toivotaan maailmalle ja jokaiselle ihmiselle, mutta jos me itse ajatellaan, niin meidän täytyy vaan oppia tuntemaan Jeesusta. Ja meidän täytyy niin kuin oppia elämään taivaallisen todellisuuden perspektiivistä. Niin kuin tämä korintolaiskirjeen kohta sanoi, että sen tähden me emme tästä lähtien tunne ketään enää lihan mukaan. Siis toisiamme. Emme tunne tämän fyysisen olemuksen mukaan, vaan sen sisäisen ihmisen mukaan. Sen mukaan me tunnemme toisemme, taivaallisen olemuksen mukaan. Ja jos me ollaan Jeesus tunnettu lihan mukaan ihmisenä, niin emme enää tunne Jeesustakaan sen mukaan ihmisenä, vaan kuninkaana, joka on kaikkein pyhimmässä ja kuninkaallisen ylimmäisenä pappina me tunnetaan jo Jeesus. Ei lihan mukaan. Siis jos joku on meistä on Kristuksessa, niin hän on täydellisesti uusi luomus. Kaikki, mikä on vanha, on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Tästä perspektiivistä me voidaan vaan elää. Ainoastaan. Ei me enää eletä aistimaailmassa, koska uskonmaailma on ihan erilainen. Otan yhden esimerkin. Jeesus tuli vettä pitkin kävellen, kun opetuslapset oli veneessä. Ja ne näkee kaukana, että hei, Jeesus kävelee veden päällä. Pietari intomielisenä poikana sanoi Jeesukselle, että Jeesus, käske minun tulemaan sinne sun luokse. Ja Jeesus sanoo, tule. Ja Pietari lähti ja luottaen siihen, kun Jeesus sanoi, tule. Hän lähti kävelemään ja kävelee veden päällä, kävelee. Mutta heti kun hän siirtyi aistimaailmaan, katsoo ympärilleen ja antaa aisteilleen ja ymmärrykselleen vallan, hän rupeaa hukkumaan. Mutta niin kauan kuin Pietari oli sanan varassa, Jeesuksen sanan varassa,
jos hän sen sanan varassa olisi kävellyt Jeesuksen luo saakka, niin hän olisi selvinnyt. Mutta kun hän lähti aistimaailmaan siinä matkalla, niin hukka peri. Tätä mä tarkoitan sillä, että meidän täytyy oppia tuntemaan elämä iankaikkisesta todellisuudesta taivaasta käsin. Koska se on meidän paikka jo nyt. Ei suinkaan joskus. Meidän pappeus on jo nyt täällä. Ei suinkaan joskus, vaan nyt. Tätä se tarkoittaa, tämä pappeus. Ja siksi mä ajattelin, että tämä on tärkeä, vaikka tämä otti nyt aikaa, kuinka paljon tämä nyt ottikaan, ihan liikaa aikaa tästä alusta, mutta että me ymmärretään tämä koko tämä perustilanne, mistä me lähdetään tutkimaan tätä seuraavaa Raamatun kohtaa. Ja sitten mennään tähän Raamatun tekstiin. Mä luinkin tuon ensimmäisen jo tuosta, mutta jatketaan tuosta 13 jakeesta, sillä jokainen, joka vielä nauttii maitoa, on kokematon varhurskan sanassa, sillä hän on lapsi. Mutta vahva ruoka on täysikäisiä varten, niitä varten, joiden aistit ovat tottuneet, tottumuksesta ovat harjaantuneet erottamaan hyvät pahasta. Ja nyt hän puhuu siis erittäin syvällistä tekstiä tässä, siis lapsille, niinkö, jotka eivät ymmärrä muuta kuin maitoa. Puhuuko hän lapsille, jotka eivät ymmärrä, mitä hän puhuu? Tätäkö hän tässä nyt tarkoittaa sitten? Ei se tarkoita sitä, mutta se tarkoittaa sitä, että nyt hän puhuu seurakunnalle, jossa on, hän tietää, että siellä on ihmisiä, jotka eivät ymmärrä mitään, kun hän puhuu hengellisiä. Mutta hän tietää myös, että siellä seurakunnassa on suurin osa niitä, jotka ymmärtää, mitä hän puhuu. Ja sen tähden tältä pohjalta me voidaan myös ymmärtää tämä seuraava teksti, joka on hebrealaiskirjeen 6:1. Ja enpä ihan vielä lue sitä tekstiä, kun nyt ennen kuin me ymmärretään tämä teksti, niin mun täytyy vielä mennä siihen historiaan. Kenelle tämä on kirjoitettu ja mitä varten? Vasta sitten tämä voi ymmärtää. Tämä tekstihän on kirjoitettu joskus vuosi 65-70. Ja sillä perusteella, että silloin kun Paavali vielä eli 65, jolloin Paavali telotettiin, niin Timoteusta ei ollut vielä silloin heitetty vankeuteen. Hän ei koskaan kirjoita Timoteuksen vankeudesta mitään. Mutta meillä tässä puhutaan tuolla hebrealaiskirje 13:23 jakeessa, että hei, tietäkää, että veljemme Timoteus on päästetty vankilasta. Eli sen täytyy olla siis vuoden 65 jälkeen kirjoitettu tämä kirja. Ja sitten sen täytyy olla ennen vuotta 70 kirjoitettu myöskin tämä kirja, koska kirjassa puhutaan koko ajan temppelijumalan palveluksesta ja Aaronin pappeudesta, joka loppui temppelipalvelus vuonna 70, kun temppeli hävitettiin ja pappeus loppui. Eli kirjoittaja ei puhu myöskään tästä tilanteesta. Eli kirja on kirjoitettu 65-70. Mitä tapahtui Jerusalemissa silloin? Juutalaissodat. Silloin roomalaiset alkoivat vallottamaan Israelia pohjoisesta. Vuonna 65 lähtien ne alkoivat tulla lähestymään Jerusalemia pohjoisesta. Ja kaupungilla tuhottiin ja juutalaisia vainottiin, kristittyjä erityisesti vainottiin. Ja kunnes koko Jerusalem tuhottiin vuonna 70. Temppeli tuhottiin, noin 1 000 000 juutalaista tapettiin. Tähän aikaan tämä on kirjoitettu. Ja nyt se antaa meille niin kuin tätä perustaa tähän. Ja sitten vielä se antaa paremmin vielä perustaa tähän, kun mun täytyy poistua tällaisesta koko... Miten se poistuu tuosta tunne? Mun täytyy näyttää täältä yksi
Raamatun kohta. Tämä hebrealaiskirje 10 antaa selvyyttä tähän tilanteeseen vielä sitten. Muistakaa entisiä päiviä, jolloin te valistutetyksi tultuanne kestitte monet kärsimykset ja kilvotukset. Kun te toisaalta olitte häväistyksen ja ahdistuksen alasina, kaikkien katseltavana, toisaalta taas tulitte niiden osaveljiksi, joiden kävi samalla tavalla. Sillä vankien kanssa te olette kärsineet ja ilolla pitäneet hyvänänne omaisuutenne ryöstön, tietäneet, että teillä on parempi tavara, joka pysyy. Ja nyt hän viittaa niihin vainoihin, jotka Paavali aloitti. Paavalin vainoihin hän viittaa, kun seurakunta oli syntynyt. Ja heti kun apostolit isolla aalla alkoivat saarnaamaan Jerusalemissa, 8000 ihmistä tuli uskoon. Ja seurakunta syntyi ja ne kastettiin ja siellä oli seurakunta. Ja sitä seurakuntaa alettiin heti Paavalin toimesta vainoamaan. Omaisuus menetti arvonsa, koska ne joutuivat myymään talonsa millä tahansa hinnalla, että ne pääsee pakoon, irti omaisuudestaan pakoon muualle. Ja muut nauttivat heidän omaisuudestaan, kun niitä sai pilkkahinnalla ostaa heidän omaisuutensa. Käytännössä heidän omaisuutensa ryöstettiin ja heitä pantiin vankeuteen, mutta he ilolla kestivät sen. Mutta oli myös toinen porukka seurakunnassa, joka ilolla ei kestänyt sitä. Ja nyt tähän porukkaan tämä viittaa, että hei, se porukka, joka silloin lähti takaisin juutalaisuuteen uskovista, he lähtivät takaisin synagogaan, koska he menettivät kaikki suhteensa sukulaisiin, heidät irtisanottiin synagogasta, heitä ei pidetty ihmisen arvosenakaan enää, koska he olivat liittyneet Jeesuksen porukoihin. Ja osa lähti takaisin juutalaisuuteen, hylkäsi seurakunnan ja meni takaisin. Nyt kirjoittaja tiedostaa, että hei, nyt on sama tilanne. Seurakunnassa on niitä, jotka ei ole uskossa. Mutta ne on seurakunnassa. Ne ei ymmärrä tätä puhetta, mitä mä puhun. Niille kelpaa vaan maito. Ne ymmärtää vain Kristuksen uskon alkeellisimpia, helpompia, yksinkertaisimpia asioita. Mutta se ei ole tarkoitus, vaan jokainen, joka on Kristuksessa, alkaa kasvamaan hengellisesti. Ja se on luonnonlaki. Jokainen, joka Kristuksessa on, kasvaa, oppii tuntemaan Jumalaa, ymmärtämään enemmän ja enemmän ja enemmän. Mutta teidän seurakunnassa on porukka, joka ei kasva. Ja nyt tämä on vaarallinen tilanne, koska se muistuttaa sitä tilannetta, mikä oli silloin 20 vuotta aikaisemmin. Hän sanoi, että jättäkäämme sen tähden Kristuksen opin alkeet ja pyrkikäämme täydellisyyteen ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta ja parannusta kuolleista töistä uskoa Jumalaan. Oppia kasteista ja kätten päälle panemisesta, kuolleiden ylösnousemista ja iankaikkisesta tuomiosta. Ja niin me tahdomme tehdä vain, jos Jumala vain niin sallii. Nyt hän siis sanoo, että itse asiassa mulle tämä kertoo sitä, että ensinnäkin tuo sana jättäkäämme. Mä aina ajattelin sitä aikaisemmin, että tämä sanoo, että jättäkää nämä yksinkertaiset alkeelliset asiat ja lähtekää tästä niin kuin eteenpäin tuntemaan Jumalaa. Mutta sitten nyt kun mä joudun tutkimaan, että mikä tämä jättäkäämä-sana on, niin tämä jättäkäämä-sana, että jättäkää pois kokonaan. Niin kuin Markus 1.20 sanoi, kun Jeesus kutsui opetuslapsia, niin siinä sanoi, että ja he jättivät veneensä, ne jättivät verkkonsa, jättivät isänsä ja äitinsä ja lähtivät seuraamaan Jeesusta. Eli jättivät kaiken sen taakseen ja lähtivät seuraamaan Jeesusta. Ja nyt tämä panee sitten ajattelemaan, että tarkoittaako kirjoittaja nyt vanhan testamentista messiasoppia, joka juutalaisuudessa oli,
oli tällainen messiasoppi, joka ei itse asiassa ollut niin, mitä loppujen lopuksi tapahtui. Koska he odottivat toisenlaista messiasta, poliittista messiasta ja juutalaisen lain messiasta. Voisiko olla niin, että hän tarkoittaakin esimerkiksi oppia kasteista tai ensinnäkin parannusta kuolleista töistä? Tarkoittaako hän niitä kuolleita töitä, mitä esimerkiksi Hebraiskirja 9 sanoo? Helposti tulee mieleen ainakin. Hebraiskirja 9 ja jakeesta 13. Sillä jos kaudesta ja härkkää veri ja hiehon tuska saastaisten päälle vihvottoman pyhittää lihan pyhtäyteen, niin kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri, jonka iankaikkinen hengen kautta uhrasi itsensä viettäen Jumalalle puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Siellä puhutaan tästä kuolleista teoista niin, että eli kuolleet ovat syntinä, mutta niin, että näiden elukoiden veri ja uhraaminen puhdistaa meidät synnistä. Mutta Raamattu on opettanut meille, että ei näiden elukoiden veri puhdista meitä synnistä millään tavalla. Antaisiko olisi kurkko kuiva, tässä on raarnattu niinpä. Se on muistutus siitä, että tarvitaan veriuhri. Synti on kuoleman vakava juttu ja jonkun pitää kuolla, että synnin saa anteeksi. Ja se, mikä pitää kuolla, on Jeesuksen. Mutta tämä on muistutus vaan siitä. Eli nämä on nyt vaan kuolleita töitä, nämä tällaiset uhraamiset. Tai sitten, kun se puhuu, että pyrkikää täydellisyyteen, jokainenhan meistä tietää, että eihän me nyt täydellisiä olla. Mutta mitä tämä täydellinen tässä vaiheessa tarkoittaa, niin se on täällä Hebreaskirjan 10. ja luvussa, niin vaikka jakeessa 14 kerrottu näin Jeesuksesta, sillä hän on yhdellä ainoalla uhrilla ainiaksi tehnyt täydelliseksi ne, jotka pyhitetään. Siis ne, jotka on tullut uskoon Kristukseen, he ovat täydellisiä. Siis kunhan sä vaan oot uskossa ja sä oot Jumalan lapsi ja taivaan kansalainen, niin sä oot täydellinen. Meidän täytyy pyrkiä tähän täydellisyyteen. Paavalikin sanoi, että niin monta kuin meitä on täydellistä. Hän tarkoitti vain uskovia. Ei se tarkoittanut sitä, että meistä tulee Jeesuksia, että niin täydellisiä kuin Jeesus, vaan täydellinen, Jumalan lapsi on täydellinen. Vastasyntynyt vauvakin, meillä on syntynyt 4 vauvaa, ja aina kun mä katsoin niitä jokaista, niin mä katsoin, että täydellinen. Jokainen täydellinen. Ja tätä se varmaan saattaisi tarkoittaa, tämä täydellinen. Oppia kasteista oli yksi. Jättäkää nämä opit kasteista. Mutta kun mä tutkin taas tätä sanaa kasteista tässä, niin ne käyttää, hebrealaiskirjan kirjoittaja käyttää tätä samaa baptismos. Älkää puhuko näistä baptismos-asioista. Mutta baptismos tarkoittaa rituaalista kastelemista. Rituaalista käsien pesemistä, rituaalista esineiden upottamista, että niistä tulee pyhä. Ja tällaista rituaalista kastamista, kun baptizo setalla kirjoitetta, tarkoittaa kastetta. Ei hän puhu tässä kristillisestä kasteesta, vaan hän puhuu tästä rituaalisesta pesemisestä. Sanoi, että älkää tällaisia puhuko, pyrkikää näistä pois, jättäkää nämä kaikki taakse. Kätten päälle panemiset. Hei, jättäkää nämä kätten päälle panemiset, koska niillä, siis käden päälle paneminen mullikan päälle, pään päälle, sillä niin kuin siirretään mun synnit siihen mullikkaan. Ja sit se mullikka tapetaan ja uhrataan. Ei tällä ole mitään merkitystä. Jättäkää nämä turhat pois. Ei näillä ole mitään merkitystä. Köhö.
tai kuolleiden ylösnousemusta. Juutalaisille kuolleiden ylösnousemus oli siis, ne puhuu kuolleiden ylösnousemuksesta, mutta ei ne puhunut hengellisestä kuolleiden ylösnousemuksesta. He ymmärsivät aivan eri lailla sen. Siis ruumiillisena ylösnousemuksena silloin, kun taivasten valtakunta, eli Messian valtakunta perustetaan, niin ne puhuu tämän ruumiin ylösnousemuksesta uudestaan Messian valtakuntaan tällaisina ihmisinä. Tätä ne ajatteli sillä ylösnousemuksella. Tai sitten iankaikkisesta tuomiosta, jättäkää tämmöinen iankaikkinen tuomiokin pois, koska juutalainen ajattelu oli tässäkin oli sitä, että kyllä Jumalan tuomio tulee, iankaikkinen tuomio tulee, meidät tuomitaan meidän tekojemme mukaan, ollaanko me tehty hyvää vai pahaa, ja se tuomio tulee sitten joskus, kun Jumalan valtakunta on jo eletty maan päällä, ja sitten sen jälkeen tulee tuomio, jossa sitten meidän tekojemme mukaan, kukin saa ansionsa mukaan, sitten joskus, kun Jeesuksessa on, että kun jos me ollaan Kristuksessa, niin eihän meitä enää tuomita. Ja taas ne on jo tuomittu, jotka ei uskonut Kristukseen. Niin ne katsoi sitä tuomiota sinne johonkin kaukaisuuteen. Ja eri tavalla kuin me. Ja tästä mä luulen, että kirjoittaja halusi, että jättäkää nämä kaikki. Ja lähdetään tästä sitten eteenpäin, ja se sanoi, että jos Jumala vain sallii, otanpa uudelleen sen näin. Ja niin me tahdomme tehdä, jos Jumala vain sallii.